No niin, eli moikka kaikille uuteen videoon. Tän videon mä siis äänitin vähän jälkeenkäteen, koska tässä oli vähän huono äänenlaatu, mutta tässä kohtaa me tehdään siis tuollaista muoviluvassa slaimia, joka on oikeasti periaatteessa muoviluvahan. Ainakin se vähän niinku, se koostumus on vähän muoviluvahan tuntunen, mutta tähän sä tarvitset, siis, no enemmän esitän nyt vähän mun aikaisempia slimeja. Ihan vaan sen takia, miksei. Mutta kuitenkin. Niin tässä mä hätilöin, että eikä enää kuivunut. Joo, koska tässä tää kuivuu silleen tunnin sisään, mutta mä en tiedä, jos tätä pitää silleen suljetussa tilassa. Sitten se ei varmaan, mutta tähän slimiin silleen, et tarvitse esimerkiksi partavaahtoa tai aktivaattoria ihan vaan sen takia, että tää on sellaista periaatteessa muovailumassaa. Mutta tähän sä tarvitset perunajauhoa ja tällaista askarteluliimaa. Niin, musta on siltä, että se ei ole mitään ihmeellistä. Mut sitten kans kulhon ja silleen. Ai niin, sit mä otin tähän 2 lusikkaa ihan vaan sen takia, että toisella mä otan perunajauhoa, eipäs se ollutkaan lusikka. Se oli siis purnukka. Niinku tällainen pieni purnukka, mutta jonkun sekoitusvälineen mä suosittelen. Ja joo. Ja sitä perunajauhoa kannattaa ottaa sille suunnilleen niinku, musta on että 1 tonnen purnukka tai silleen 1 ruokalusikallinen tai 3 teelusikallista varmaan riittää. Mä en tiedä, se on varmaan sama asia. Tai silleen ton verran. Ja sitten liimaa. Tässä mä en tietenkään sitten niinku pystynyt avata sitä juttua silleen, vaan mä avaan sitten niinku ton koko hommelin. Niinku, joo, mut suurin piirtein sitä liimaa silleen niinku ton verran. Ja sitten sitä varmaan meni mun housuille sitä liimaa. Että joo. Mutta sitten musta tuntuu sieltä, että siihen kattis. Niin siis tässä kohtaa oli oikeastaan pelkästään melkein vaan perunajauhoa, joten mä laitan vähän lisää liimaa. Laittaa vähän, kattis varmaan vähän sekoittaa enemmän. Mutta ei kannatti huolestua, jos on aluksi vähän tosta kökköä. Musta tuntuu siltä, että vähän kannatti sekoittaa. Se on silleen, mä en kyllä tiedä, miksi mä nyt koskin tuohon toiseen prototyyppiin, mutta no. Sitten vähän sekoitellaan taas. Musta on ollut, että mä käytin niihin mun aikaisempiin jotain tikkuu, koska tuolla lusikalla oli vähän vaikeampi ja käytin vähän pienempää kulhoa myös. Sitten sen voi ottaa tällainen käsiin. Sitten kun se tuntuu siltä, musta tuntuu siltä, että sit kun se vielä silloin, kun se osaa ihan vetistä, niin mä en suosittele. Ja noin, mä otin sen tossa mun käteen. Ja sitten mä rupesin alkaa muovailemaan sitä silleen. Ja taas slaimia sit kamalasti veny. Paitsi että sitä hellästi voi silleen venyttää. Että joo, tollasta. Tai se ei ole tossa kohtaa vielä ihan valmis, mä vielä vähän muovaan sitä mun käsissä. Niin siitä tulee sellainen kiva. Ja tän voi halutessaan väritä. Mä en nyt viittinyt, koska mä oon aikaisemmin koittanut, mutta siitä tuli vähän huonompi versio, joten älkää käyttäkö please elintarvikeväriä. Paitsi mä en ainakaan suosittele, ainakaan mun kohdassa. Sitten mä menin varmaan hakemaan taas jonkun jutun. Mulla ei ole mitään hajua, mitä mä menin hakemaan, koska mä en nyt tässä kohtaa enää muista, koska mä kuvasin tämän videon eilen. Tai silleen päivä ennen kuin mä editoin tän. Et joo, mitäköhän, miksi mä annan vaan se kamera olla tossa, en mä tiedä. Sitten, no niin. Nyt se venyy tolleen, ei kamalan paljon, mutta jos se tolleen hellästi, niin sit se venyy.
Mutta joo. Tää on vaan vähän Kiva. hankala tälleen. Toi kantti tehdä hellästi. Siis toi vaikutti tai tuntui vähän joltain sokerimassalta tai joltain sellaiselta muovailumassalta. Mulla on vaan ihan elintarvikeväriä. Sitä se periaatteessa olikin, mutta... Ai niin mä suosittelen tekemään jonkun alustan päälle ihan vaan sen takia, että tulee ihan... että lattia tai jonkun sellaisen päällä, koska lattia, älkää tehkö lapsuudet ainakaan millään lattialla ihan vaan sen takia, että koska lattia saattaa mennä vähän sotkuiseksi, jos mä en osaa tehdä silleen siististi. Ja tossa mä siis laitoin vähän elintarvikeväriä. Ja joo, tossa. Siis mä en niinku tietenkään pysyin ennen tätä videoa kattoo, että onko siellä mitään. No eipä ollut, koska tässä mä silleen varovasti, jos siellä olisikin ollut jotain. Sitä ei ollut kaikkea. Joo, sitä ei ollut, joten mä käytin sellaista vähän vaaleampaa sinistä. Ai niin, älkää laittako, jos te laitatte sitä, älkää laittako kamalasti. Sinistä. Niinku, mun on täytyy laittaa 1 tippa, mutta sitä varmaan tuli 10 tippaa. Tässä mä menin hakemaan sitä sinistä. Ja nyt mä kaadan sitä sinistä. Niinku tolleen. Musta tuntuu siltä, että toi riittää silleen ainakin. Tai silleen, no. Ihanaa, sitä meni. Mutta sitten tää voi... Niinku ton verran mä laitoin sitä. Sitten mä sekoitin jostain syystä tolleen. Koska mä en osaa siis... Tosta näyttää siltä, että mä en osaa sekoittaa jotain, mutta nuo... En tiedä. Ja tossa näyttää, että se silleen mureni vähän, joten mä en suosittele. Koska murenee hyvin helposti siihen laittaa elintarvikeväriä. Älkää lisätkö elintarvikeväriä. Tai ruokaväriä tai jotain sellaista. Koska se, tai ainakin mutta kyllä se silti silleen toimii. Ja ne ehkä mä vaan pyörittän mun käsissä vielä silleen. Juu. Jep. Mutta tällaista slaimia tällä kertaa. Silleen hyvin venyttää, mutta... Tää on mun kanava ensimmäinen tällä video, mutta kiitos kun katsoit ja se olisi moikkaa!